Nyt on vähän mielenkiintoinen. Onkohan se stream? Erittäin mielenkiintoinen. Oota, mä katsotaan. Mites me niinku reportataan nää tyypit? Oota, minä haluan kuolla niille vielä yhden kerran, että mä pystyn sanoa mitään varmaksi tai spekkaa niitä. Tiedä, oota. Hold on to your result bucket hats. Brought to you by Joo, ei mennä... the shock and all are trying to avoid a Going to cash out, ei! Jos se taisi olla se striimi. Haluatko joku muu laittaa striimin? Mä voin pistää. Eikö peele? Mua ammutaan, mua biimataan. Joo, Hulluna. Saattaa olla ne. musta tuntuu, että ne on ne... Mä oon niinku 99% varma. to the arena. Jep, Samuli, meillä on häkkereitä täällä. jep. Haluan nähdä. Nyt se ovi kiinni. Kiitos. Charge deployed. Näytä missä. No, okei, Tää sure, on let's go outside. No way tuolta näkee joku mut. Onko sulla se shieldi? Okei. Varmuuden vuoksi vaan. Mä haluan tietää. Mä menen puskee Aata ihan vaan huvikseni. Okei. Ihan vaan huviksi. Voidaan käydä Okei. kaikki ihan huvikseen tässä. Ilman Ottaa RTX se tämä peli ykkönen. näyttää niin... boring. Oh. No voi pistää samaan juttuun. Okei, Helvetti! niinpä! Tää... Okei. Jep. Toi on. Sol.